No niin, tervehdys kaikille. Mun nimi on Ivan Kulenko. Tervetuloa taas mun kanavalle. Tänään aiheena on Iso-Britannia ja se, kuinka pahasti tilanne on pielessä siellä. Koska lähipäivinä sain lukea aivan järkyttäviä uutisia, mutta siis tämähän oli jo ennustettu, koska aika paljon konservatiiveja ää, on estetty, eli ne ei voi enää päästä Iso-Britanniaan. Aiemmin se oli Eva Vlaardingerbroek, hollantilainen oikeistolainen bloggaaja, poliitikko, vaikuttaja, Milan Mazurek, Slovakian europarlamentaarikko ja Dominik Tarczynski, puolalainen europarlamentaarikko. Nämä oli siis kolme sellaista ehkä isointa tapausta, mistä kaikki olivat Euroopassa järkyttyneitä, että miten niin, kun sulla on erilainen näkemys politiikasta, erilainen mielipide, niin sinua voidaan estää pääsystä Isoon Britanniaan. Tämähän on ihan käsittämätöntä. Ja tämä on levinnyt myöskin suomalaisiin poliitikkoihin. Ensimmäinen tapaus on Päivi Räsänen. Räsänen vieraili siis Yhdysvalloissa ja hänen oli määrä palata takaisin Helsinkiin Suomeen, mutta piti olla pysähdys Lontoon lentoasemalla. No niin, miten sitten kävi? Iso-Britannia peruutti hänen etälupa, eli sellainen etälupa tai ETA-lupa on sellainen lupa, jota voi käyttää Britannian pääsyä varten. Eli kun Britannia ei ole enää EUn alueella, niin heillä on sellainen Electronic Authorization System, jota ne käyttää. Ja myöskin EUn kansalaisten on käytettävä sitä. Niin sitten kun Räsänen halusi lentää takaisin Helsinkiin, niin hän sai viestin, että your electronic authorization is cancelled, eli että teidän sähköinen lupa on peruttu. Ja miettikää, kuinka paljon siellä pelätään tavallisia konservatiivisia poliitikkoita, että heidän ei anneta edes pysähtyä Lontoon lentoasemalla. Ja toinen tapaus oli Sebastian Tynkkynen, kuuluisa ja suosittu poliitikko Suomessa, perussuomalaisten meppi myös. Ja hänen oli määrä matkustaa Britanniaan Quebecin tilaisuuteen, eli Quebec on sellainen konservatiivien tilaisuus, jota järjestetään joka vuosi. Esimerkiksi viimeksi se oli järjestetty Budapestissa ja ennen sitä vielä USAssa, Texasissa, mutta nyt lähipäivänä sitä halutaan järjestää Lontoossa. Ja Tynkkysellä oli siis jo buukattu hotelli, matka ja kaikki, ja sitten viime hetkellä hänkin saa tietää, että hänen Electronic Authorization Britannian on peruttu. Ja mulla ei ollut pientäkään aavistusta, että hän saa matkustaa sinne, koska kun katsotaan, ketkä ovat vallassa siellä, Labour Party, eli sosialistit, niin tämähän oli ihan... Tämä ei ollut niinku mikään ennennäkemätön asia, että kyllä mä jotenkin aavistin tai mulla oli semmoinen tunne, että näin voisi käydä ja näin kävikin. Ja miksi päätin nauhoittaa tämän videon, niin sen takia, koska ne kaksi tilannetta ja ne aiemmatkin
kiellot, jotka muut mepit saivat, se on todella hyvä esimerkki siitä, miten sosialistit toimii. Eli jos jollakulla on erilainen näkemys asioista, erilainen mielipide, jos me ei puhuta mistään ekstremismista tai terrorismista, vaan ihan niin kuin tavallisesta erilaisesta mielipiteestä, joka ei edes loukkaa ketään, joka on täysin lain mukainen sekä Suomessa että Britanniassa, puhumattakaan ja Yhdysvalloissa, jossa sananvapautta ihannoidaan ja on ihannoitu. Niin tämä on järkyttävää, todella järkyttävää, ja näin toimii Lenin, Stalin ja nyt näin toimii sitten ne uussosialistit, jotka kertoo kaikille meille, että ne haluaa rakentaa demokraattisemman sosialismin, mitä ei ole edes olemassa, vaan se on sellainen slogani, jonka määrä on huijata ihmisiä ja taas panna toimeen sen ison koneiston, joka haittaa ihmisiä ja jonka määrä on tuhota kaikenlaisen terveen järjen, sanoisin näin. Kirjoittakaa oma mielipiteenne kommenteissa, tilatkaa mun kanavaa, painakaa tykkäyksiä, teidän tukenne on todella tärkeä mulle, ja nähdään seuraavissa videoissa.